Mun nimi on Mirva ja mä oon 24-vuotias Pohjois-Pohjanmaalta. Mulla on elämässäni ollut useampia niin kuin semmosia hyvin suisidaalisia periodeja, joilla mä oon just joutunut osastohoitoon. Mutta viime syksy oli ihan niin kuin ylivoimaisesti kauhein. Mä hädin tuskin nukuin. Mä en pystynyt tekemään mitään muuta kuin vain ajattelemaan, että no kohta mä tapaan itseni, kohta tämä on ohi. Mua inhottaa ajatella niitä mun ajatuksia, mitä mä syksyllä koin. Itsemurha oli mun todellisuus. Ja sen takia, jos joku kertoo olevansa itsetuhoinen, se on otettava oikeasti tosissaan. Se ei ole vitsi, se ei ole... Mä olin hirveän kauan aikaa täysin hiljaa siitä, että mitä mulle tapahtui, että mä en puhunut kellekään mun itsetuhoisuudesta. Mä vaan yksinkertaisesti mä en uskaltanut kertoa mun ystäville. Mä antoin vähän niin kuin semmosia vinkkejä. Sehän kertoo siitä, että mä olisin halunnut apua. Mä olisin toivonut, että joku olisi ehkä kysynyt tarkemmin, että mitä tapahtuu. Jos joku tällä hetkellä ajattelee itsetuhoisesti tai miettii tappavansa itsensä, niin älä luovuta vielä. Sano se vielä jollekin yhdelle ihmiselle. Sano jollekin suoraan se, että hei, mä suunnittelen itsemurhaa. Sano se niin kuin, älä kaunistele sitä yhtään. Hoitokontaktin etsiminen, avun saaminen, terveyskeskukseen meneminen, se on aivan helvetinmoinen viidakko. Siellä saa hakata päätä seinään niin monta kertaa ja niin hirveää kuin se onkin, niin voi olla, että sä tulet käännytettyksi, sua ei oteta tosissaan. Mutta siinä vaiheessa sun on vaan käännyttävää tekasia mentävää, että hei, mä olen tosissaan, niin mä saatan tappaa itseni. Jos mä huomaan, että mulla alkaa tulla masentuneita tai itsetuhoisia ajatuksia, niin mä pyrin parhaani mukaan muistuttamaan itseäni siitä, että sillä hetkellä mä tarvitsen jonkun muun, joka muistuttaa mua siitä, että hei, vaikka sun pääsisällä on täys helvetti päällä, niin silti sen ulkopuolella päivä kääntyy kyllä seuraavaan. Jos sä epäilet, että joku ihminen on itsetuhoinen, niin mun mielestä sun kannattaa niin kuin hyvin omana itsenäsi lähestyä sitä ihmistä ja kysyä niin kuin ihan niin kuin yksinkertaisesti, että mitä sulle kuuluu. Vaikka se ihminen ei heti ensimmäisellä kerralla sanoisi jotain sulle suoraan, niin se, että sä aktiivisesti kysyt silti joka päivä, että mitä sulle kuuluu tai hei, mitä oot tehnyt, niin se herättää luottamusta siinä ihmisessä, että tämä ihminen välittää. Se, että mä niin kuin selvisin viime syksystä ja selvinnyt joka ikisestä kerrasta, kun mä oon ollut aivan äärimmäisen itsetuhoinen, se tuntuu ihan yliluonnolliselta rehellisesti. Voi ajatella, että ei helvetti, mä oon oikeasti näkemässä nämä asiat.